Me tehdään noitten tyyppien kanssa video. Mä oon poika Kravi 10 ja nyt pitää äkkiä kun tää ei kuu. Tää sade loppu. Kuvaa mun penistä. Ei kuvaa. Ottaa. No niin, ota, eikö mä otankaan. Ota pyörää. No voi jumalauta sentä. Ja Pirttikset tukka. Taneli on vielä. Mitä Taneli? Ja sitten me aloitetaan. Roomio rupee kuvaamaan. Ja nyt minä sanon ensin miksi mä hän jutuun. Tämä on... Ja nyt me kelaamme hetkeksi. Tuolimainen tuolla. No. Näetkö mitä se pisti? Iso pausen. Ei on. Ei kun ei oo. Joo ja... Alimmainen. Tuolla. Joo ja nyt me aloitetaan tämä. Tuli vähän säätöä. Nyt me aloitetaan. Ja... Taneli. Nyt Ok. te vittu kuvaatte mua. Joo joo. Ja Mikael ei näköjään nyt. Nyt lähtee. Täytyy muuten katsoa. Joo, noi on jotenkin rikki tuossa. Mitä vittua, Miksu? No niin, kelaa nyt. Me tullaan taas kohta takaa. Mä en kelaa, mut mulla on sormi tässä. Joo, ja nyt me jatketaan taas. Tää on täällä. No niin, nyt me jatketaan. Ja nyt pitäis tulla ihan kunnon menoa. Fuck you, Epine! Noita video päättyy. Nyt me tehdään tänään ehkä toinen video. Moikka moi!